siinä oli jo yritystä. Mutta tosiaan ottaa vaikka jalan alle nyt tästä, näin kato tämän. Niin ei turhaa niin kuin meni kauheasti sitä. Niin ja silleen vähän pompottelee. No kato, kun sillä on varmaan kiviä. Vai oppiko se magneetti kiinni? Se jos ne kiven taakse se onnistut heti jättämään, niin... Eikö yritäkään liikahtaa? Kato, on siellä joku metallinen, sulla on polkupyörä. No niin. Jätkä löysi polkupyörä. Saatko ne siihen renkaasta kiinni? En mä tiedä, se kyllä tuntuu, että se on aika hyvin kiinni. Näkyykö siitä? Mikä? Se on ajan tolppa vai? Et siinä on ollut kato tota... Joo, kyllä tästä varmasti 5 senttiä jo sais. Tylsää. Kolikko. Ensimmäinen raha. 5 senttiä. 5 senttiä ja 2 euron on ainoat, jotka tarttuu. Just tämä. Aivan. Tämähän nyt... Saanko nää irti sen? Se on muuten hyvin kiinni. Nää vaan tipuu tuohon. Pikkuhiljaa rikaa. Toinen. Mones kertoo. Minkä ikäinen tää on? 2001. Pakko näin jonnekin. Pistetään sinne tuonne. Missä se on kiinni? Se meni pinnojen mutkaan. Joo. Hyvän työn teit. Niin no ei katse tarvi. Hei, si. Niin tää pot pyöry, tää on potkulautoja. Se on muuten painava. No niin. Pyörä nyt se olosko. Siellä joku oksa tulee mukana. Joo, vähän erikoisemman näköinen pyörä. Nyt se on takarenkaan pinnojen päällä. Joo, nyt varmaan saat kun tasasta vetoa pidät, älä panna löysiä sille. Kato, siinä on ihan levyjarrut eessä ja... Noniin, otetaan ylös. Tää on se roska, tää on se tota... Niin joo. No niin, hyvä vähän tyhjentää sitä. Hyvä.
tavarat. Sieltä ihan rupeaa kari paljastaa. Saattaa olla vielä No ei tää nyt ihan käyttö kun... Kyllä.